No niin, terve vaan. Tehdään mä tämmönen pikkulaavantain pikainen juomatesti nytte, kun tuo helatorstai huomenna. Ei tarvi minnekään lähteä aamulla. Ja eipä sille jos yhden vaikka ottaa keskellä viikkoa, tai vaikka kaksi tai kolmekin, niin eipä sillä nyt mitään väliä käytännössä oo, mutta tämmönen tuote kuin Somersby Blue Berry uutuus siideri löytyy ihan normikauppoista. Mustikan makunen, joo. Melko makea, ainakin. Ja kyllä sitä löytyy semmoista aettoakin mustika-aromia. Ja mitähän tästä muuta osaa sanoa. Joo, on siinä semmoista mustikkamehun tuota tapaista aromia. Ihan semmoista aidon mustikan siis. Raikasta, makkeata, mustikkaista. Varmasti naiset tykkää ainakin, jos ei miehet. Mutta ihan hyvähän tämä on. Annetaan tälle Somersby Blueberrylle 8+/10 ainakin. Ehkä jopa 8,5, mutta virallisesti 8+/10. Joo.